Eläviitti! Ilkimys! Meinas, joo, morjesta vaan. Tervetuloa takaisin metron pariin. Ja ajattelin, että oltais menty tsekkaamaan toi lentokentän tapainen paikka, kunnes tämmönen iso ylikasvanut mutanttilepakko päätti alkaa häirittämään. Varmaan ihan hyvä itse asiassa pistää tää päiviltä. Ai hitto, kun on häikäse. Vähän liian aikaisin. Se osu. Noni. Se kuoli. Sä oot dead. Hiton hyvä. Noni. Ehkä noita ois vaan tietty määräni, niin meidän ei tarvis huolehtia noista sitten myöhemmin. Mihinkös me voitais parkkeeraa tää meidän auto? Ei nyt sillä, että pelkään, että tulee mitään sakkoja, mutta niin se tuossa keskellä tietä nyt varmaan kannattais kuitenkaan olla. Mäpä pakitan sitä vielä vähän taaemmas, niin ei oo ihan tässä sillalla. Päästään ehkä sitten suoraan juoksemaan tähän, jos on tarvis. Joo, semmonen introsessiolle. Morris vaan, miten kaikilla menee? Toivottavasti menee hyvin. Itse just sä keitin mun ihan viimeisistä puruista kahvia tätä sessiota varten ja toivotaan, että tästä nyt tuli hyvää, kokeillaan. Joo, kato. Okei. Sain just ja just oikeat määrät vettä ja sen sellaista. No niin, ehkä tässä on hyvä. Joo. Päästäänkö me juoksemaan tähän suoraan? Eiköhän Artiom ole sen verran parkour-mestari, että se tästä pääsee. Juu. Kyllä me varmaan tästä päästään. Tää mestä on mitä luultavimmin täynnä sitten hirviöitä, ei niinkään välttämättä ihmisiä. Ja nyt pitäisi kaiken tämän jäykkäkouristuksen ja ruosteen keskeltä löytää jotain hyödyllisiä tavaroita. Me ollaan nyt täällä päivällä. Mä en nyt usko, että meidän tarvii hirveästi sniikkailla, niin halutaan kaikki teho irti meidän vehkeistä, niin otetaan ihan suosiolla pitkä piippu toho. Ja snipu, pistetään toistaiseksi tästä kiikari, pistetään tähän ihan vaikka vaan tää refleksitähtäin. Koska jos meidän pitää medium-matkaa ampua jotain isoa otusta, niin kyllähän me nyt tällä voidaan siihen losauttaa sitten kivasti. Vaihdetaan sitten kiikari paikalle, jos tarvii zoomata oikein kauas. Okei, mikä helvetti toi piippaaminen on? Onko se toi... Se on toi motion detektori. Huomaatko se noi linnut? Mitenköhän? Kun mä en ihan vielä tiedä, kun siinä sanottiin, että hei, tämä vaatii harjoittelua, että opit käyttämään. Onks toi nyt suora? Mä katson nyt suoraan eteenpäin. Tuolla vilkkuu toi vihreä piste. Onks se nyt suoraan mun edessä? Onko se tän vehkeen suuntautuminen? Tälläinhän se selviää, mennään katsomaan. Se on! Oi, kato! Kestävää sakkia. Joo, sori, että tuli häiritteen päikkäreitä, mutta... Niin kuin jos te haluatte, te voitte vaan juosta karkuja, mä en tee teille mitään. Paitsi tietenkin, jos te olette menossa hakemaan apujoukkoja. Silloin mä oon mun teitä selkää, koska mä oon semmonen ylläpidän kunniaa, you know? Miksi tää alkoi yhtäkkiä tallentamaan? Onko täällä jotain jemmassa kenties? Enpä usko. Näyttää olevan pelkkää roinaa ja teräviä kulmia, mihin leikata itsensä. Sattuu. Pidetään vaan mielessä, että auto on siis tämä tämmönen korkea putkiteline tuolla kulmassa sitten. Tuon tuommoisen betoniseinän takana. Auto on siellä. Nyt pitää vaan katsoa, etten astu kenenkään hännän päälle tai käden tai erittäin ison kolmannen jalan. Ei näy. Hiivati hiljasta kyllä. Mikähän niitä sotilaita nyt oikein pitää sitten poissa täältä? Se baroni kyllä sanoi, että... Joo hei, miksi ette vieläkään minun niitä mutantteja hoitamaan, et saatana? Mä haluun ne kamat sieltä! Meillä on nyt nähty mitään syytä vielä, minkä takia ne ei ois hoitanut tätä paikkaa puhtaaksi jo. Ellei täällä ole enemmän demoneita sitten. Me satuttiin hoitamaan vaan yksi niistä tällä hetkellä. Tää vene näyttää siltä, että siellä voisi olla jotain. Jos vaan... ei sen päälle varmaan voi kiivetä, ellei täältä pääse. Haluanko mä nyt välttämättä alkaa tässä glitchaamaan itteeni jonkun mestan päälle? En välttämättä. Katsotaan kiikarilla nopea, näkyykö siellä mitään? Ei siellä välttämättä ole mitään. Meikäläisellä on nyt useamman päivän vapaa tässä taas. Töitä on paiskittu niskalimassa ja nyt on muutama vapaa päivä ansaittu. Mä oon kohta platinoinut Sekiron ja mä oon kohta myöskin platinoinut Dead or Alive 6. Siihen tuli justiinsa vähän aikaa sitten noi lobbyt. Että pystyy tekemään ihan semmosia, niinku voi kerätä porukkaa kasaan ja alkaa pelaamaan. Jos siellä tota niin on porukkaa, keillä on Dead or Alive 6, niin
Jos teitä kiinnostaisi joskus heittää vähän nettimatsiin, niin mikä ettei? Jos joku ilta molemmilla on aikaa. Sanokaa vaan kommenteissa. Dead or Alive 6 mä tykkään ihan oikeasti pelata. Se on mun mielestä todella hyvä peli. Oi hitto, täällä on paljon porukkaa. Mä ensimmäisen kerran pelasin Dead or Alivea PlayStation 2. Wow! Ja silloin mä olin vielä sen verran nuori, että se pelin fanservice ei muhun purru. Se oli vaan mun mielestä ihan sairaan cool tappelupeli. Tää asehan pitäisi olla aika hyvässä kunnossa. Tää ei näytä erityisen likaselta. Kyllä mun pitäisi pystyä sarjaa ampumaan, mutta onhan se nyt säästeliämpää kuitenkin. Tossa on yksi. Jos sä ammut niitä, kun ne nukkuu, niin kuoleeko ne heti? Tuolla on yksi. Okei, ne taitaa olla kertalaakin vainaita silloin. Tässä on vaan toi... Aivan, hetkinen. Varmistetaan yksi juttu. Kyllä jos mä painan napin pohjaa, kyllä se ampuu tuommoista hidasta sarjaa. Vaikuttaako tää Rate of... Ei, kyllä sen... Rate of Fire... Oh, ehkä tää Rate of Fire on vaan sitten pieni. Ei se kyllä haittaa, se pitää rekyylin. Rekyylin aisoissa pysyy kontrolliaseessa. Tästä pääsee ylös. Tästä mestasta voi löytyä paljon. Parempi koettaa olla tarkka. Tää on tietenkin kaikki vaan hiekan ja ruosteen peittämä. Saattaa luulla jotakin varustelaatikkoa roskaksi. Mikäs tämä on? Nää, se on... No, se on kalashi. Otetaan sitä osat messi. Okei, tiettäkö, tää on hyödyllinen. Tää motion scanneri. Toi piippaaminen on vähän ärsyttävää. Kyllä mä pitäisin sitä päällä niinku muuten, jos mä pelaisin yksin, mutta jotenkin mä voin kuvitella, että se saattaa teidän katsojien mielestä olla ehkä pikkusen vituttava, että se piippaa koko ajan. Jos sen saisi sen piippauksen pois päältä ja siinä olisi pelkkä valo, niin se olisi ihan jees. Mitä toi sarjapiippaaminen meinaa? Ei mitään haju. Noniin, nyt me ollaan katolla. Ja tossa menee... Mitä? Onko tässä joku jäynä, jos mä hyppään tänne? Onko tää ihan turha? Jos mä kiipeen tänne ja hyppään tästä johonkin, niin jostakin sitten tulee hieno palkinto. Okei, en mä ala leikkimään. Mulla vaan on semmonen tietty mielenkiinto myöskin kaikenlaiseen kiipeilyyn, vaikka... Oi! Hyvä. Vaikka mulla on mä tietyllä tavalla vähän kammoksun korkeita paikkoja, varmaan ihan siis silleen terveellä tavalla, miten kuka tahansa muukin. Mutta mä silti tykkään ihan hitoikseen kiipeilystä, mikä on siis aika paha, niin kuin, että hei, sä pelkäät korkeita paikkoja, mutta sä tykkäät kiipeilystä. That makes no sense. Okei, ehkä tää mesta on katsottu. Löydettiin osat ja materiaalit sieltä. Jatketaan sitten. Hei, kato. No, sä oot ollut täällä jonkin aikaa, sä oot ihan hiekan kuorruttama. Oot sä hereillä? Ei, se on kuollut. Tossa on pakko olla jotain. Missä tää suuri vaara ja suuret asevarastot sun muut nyt oikein on? Mitä? Wow! Okei! Okay. Snipuist puheen ollen aivan. Joo, jos sä haluut sniper-duolin, niin sä saat. Ah, mitä sun ase ei toimi? Voi veljet! No putsaa se! Mä hoidan! Mun näkyvyys saattaa olla vaan vähän huono. Ai, eihän mä näe ollenkaan tonne, se on just aurinkoa vasten. En tiedä ollenkaan, että menikö oikeeseen suuntaan. No toi... Hitto, pakkohan täällä nyt jotakin olla. Ollaanhan me oikeassa paikassa. No se on justiinsa toi nosturi. Eli hetkinen, onko se lentokenttäalue, mistä se puhuu? Okei, no nyt, okei, nyt loppuu miettiminen. Nyt ei aleta taktikoimaan muita mestoja, nyt pitää hoitaa tää äijä. Okei, aina kun se ampuu, me voidaan juosta. Juokse. Sä jaksat valittaa, onko sulla huono päivä tai jotain? Ja hikeä silmässä. Okei. Nyt kun se ampuisi vielä kerran, noni. Sitten on pitkä pätkä! Mitä hit? Kuin nopeeta se voi ampua? Missä se... Onks sillä kavereita? Sillä taitaa olla kavereita. Tuolla. Näkyy.
Osuinkohan mä siihen? Ei mitään haju. Vähän liian liki. Perkele! Vaihdetaan tää kiikari pois. Ei tällä tee yhtään mitään päivällä, turhake saatana. Noniin. Simo häyhä tappo porukkaa pidemmältä matkalta ei pelkällä jyvällä. Hitto, nyt se tähtäs mua. Oh, meillä on ehkä yksi tai kaksi kutia vielä. Nyt putos joku! Saatana. Okei, me voidaan olla kyllä rynkkyä täysyydellä nytte. Anna ei oo sanonut mitään vähän aikaa. Toivottavasti meidän ei pidä huolestua. Se taisi pudota. Nice, hyvä. Ai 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 ai! Noin! Ei se vieläkään! Kestävä kaveri! No niin, rotan kaverit, tullut mikäs teki nytte pois sieltä. Ois! Onneksi on tulen kestävä kontti tässä. Noin, ehkä se suostutteli jotakuta lopettamaan uransa. Hyvä. Mitä se kiroilee siellä? Pistä pää esiin, jutellaan. Kasvotusten! Noni. Kuis monta muuta perseen silittelijää siellä on? Ei ainakaan piippaa toi meidän uusi Rolexi. Ehkäpä tilanne rauhoittu. Ei tää musiikki vielä soi, mä en ihan luota. Paskoja aseita. Vielä? Onks jollakulla muulla vielä hyviä ideoita? Ei, nyt taisi loppua. Hyvä. Hitto vielä, se olisi voinut ampua meitä, mutta se päätti juosta kuin joku ihme gladiaattori. Jos mä teen tämmösen kunnon power run, niin ehkä se säikähtää ja luovuttaa. Mitäs? Hetki, oliks sitä? Okei, no sullakin oli valve. Mitähän sillä jätkellä tuolla ylhäällä on? Hei, jos nuotio pitää ääntä, niin pistetään siihen tuli myös, eiksiä? Se jäi siihen katsomaan, että milloin ne tulee takaisin himaa, tänään on karkkipäivä. Milloin ne tuo mulle jotain lauantai-pussin suka-versio? Joo, no se oli vähän vaikeampi kohta. Noi, nää oli aika sharpshootereja, nää tyypit. Pari kertaa kuolin. Peli tosin piti restarttaa toi tökki ihan hulluna tossa, kun ensimmäistä kertaa tulin tähän, mutta nyt se tuntuu, että se on korjaantunut. Näillähän on ollut ihan hulppeet oltavat täällä. Niillä on niiden oma hieno torni, ne on saanut sisustaa, että miten haluaa. Vähän se tämmösiä myrkkykanistereita, mistä ottaa semmoista kivaa säteilyä päivittäin. Ei tarvi ottaa aurinkoa, ottaa säteilyä. Tähän vaan rantatuoli viereen ja mennään
nauttimaan sen antimista. Ja nyt kun päästään tänne ylös, niin voidaan myöskin vielä kerran silleen tarkalleen tutkia tätä aluetta, koska se näkymä kuitenkaan tuolta Annan kopista ei ollut kovin hyvä. Itse asiassa, nähdäänkö me sitä siellä? Ei! Missä sä oot, kultsi? Roikkuu hirressä tuolla antennissa silleen, oho, mitäs mä missasi? Artiom tappoi sen ennen mua! Mä en auttanut Artiomia! Hei! Onko se? Oisko toi? Vihdoin ja viimein. Tuolla sen pesässä on varmaan jotain hienoa, joo. Mutta tämä aare yksinään on jo vörtti. Mikäs tämä on? Assault Stock and Grip. Handmade Light Stock slightly reduces recoil. No se ei niinkään oo ongelma. Mä voin käyttää tuota heavy stockia, se antaa stabiilisuutta lisää. Yes, normi kiikari. Katsotaas, NV-scope. Niin tää on kuusinkertainen. Niin kerro tätä niinku kerrointa tässä Night Vision scopes, mut kokeillaas. Kuis hyvin tällä näkee. Katsotaas, verrataas normi kiikareihin. Jos me zoomataan kokonaan, avot tolle. Joo. Okei, no sitä ei ehkä voi pidentää, mutta on toi parempi kuin se yökiikari. Ja hemmetti, tällä näkee päivälläkin, uskomatonta. Mutta voikohan meidän skopesta tulla sitten semmoinen välähdys, mikä, niin, että viholliset saattaa olla sillä, että hei, tuolla on joku. Että ne alkaa arvelemaan. Ja mulla on Steami taas päällä. Jep, sieltä tulee jotain helvetin tärkeitä viestiä taas. Pikku hetki. Mä aina unohan laittaa ton älä häiritse tilan päälle. No niin, mitäs aarteita tänne on kätketty? Vähän kemikaaleja. Workbench, tosi hyvä. Täällä meillä on lisää kemikaaleja ja varusteita. Ja toinen valve. Mikäs tämä on? Joku päiväkirja? No niin, sehän on meitä seurannut. Ja se on täältä sitten radiolla tietenkin Baronille pistänyt viestiä aina, mitä me ollaan tehty. Oho, aivan. No fiksu äijä kuitenkin, kun ei ole yrittänyt ampua meitä vielä, vasta sitten kun oltiin oikeasti lähellä. Hei kukku! Ups, sori. No, se olikin sitten sen viimeinen nauhoite. Mitä? Voi helvetti! Toivon, että se olisi ollut räjähdetynnyri. Oh, onks niilläkin se nipu? Huono paikka ladata, herraseni. Onneksi mä oon niin helvetin huono ampuma. Mitä? Miten niin ei? Kiikarit? Paremmat kiikarit? Mitä? Mistä välistä? Hiitto, se oli tarkka laukaus siltä. Hitto, näitä on paljon. Anna, saisko jeesiä? Se putos. Mulla ei oo paljon kuteja tähän. Tästä voi tulla helvetin hankala. Come on. Ei. Monta kutia? 2. Let's make them count. Ai! Liian kauan aikaa esille. Mä oon ajanut itteni aika nurkkaa nyt. Mä haluaisin tutkia tämän paikan rauhassa, mutta kun nämä kusipäät tulee häirittämään. Miten niin ei osu? No nyt, okei, no nyt se kävi. Se putos, loistavaa. Se ei pudonnut. Ja vittu, nää on niin hyviä ampumaan! Mitä helkkaria? Nää on superihmisiä. Tätä, niin kuin auringonpistos antaa niille jotain supervoimia. What do we got, Johnny?
Joo, loistavaa. Saattais olla melkein vaan paras lähteä helvettiin täältä. En tiedä minne tää vie, mutta tää näyttää siltä, että on tehty tänne tarkoituksella. Apua! Mikä? Ah, täällä on... revolveri. Miks vitussa? On parempi varmaan vaan lähteä huitsi helvettiin täältä, tavalla tai toisella. Otetaan nämä resurssit täältä talteen. Ja... mietitään vähän elämää. Onks tää paikka merkattu, että se on niinku on tutkittu? Joo, joo, okei, hyvä, hyvää työtä. Arvaa mitä, jotta me päästään meidän autolle, meidän pitää mennä näitten tyyppien läpi. Ehkä tässä meistä olisi enemmän suojaa, niin me voitais ampua kenä. Siitä putos yksi. Seuraava vuoro. Tää on kiva tää uusi tähtäin, mutta toi punainen tähtäinkuvio on perseestä. Sais olla vaikka ihan perus musta, ei punainen. Hei, jotenkin maastoutuu niin hyvin ton hiekan ja ruosteen kanssa. Kiitos. Nää kaksi jäljellä, come on. Come on, you fuckers! Pari niistä on varmaan suoraan mun alapuolella tällä hetkellä. Yes, noin. Se porautui suoraan sen silmien väliin. Sitten. Voi että kun tässä olisi toi quicksave-systeemi. Tää peli vetää nimittäin välillä näitä autosaveja tosi inhottaviin paikkoihin. Tuolla on vaan se joku revolveri. Revolveri, ei me haluta sitä. Onkohan ne lähtenyt kiipeämään tänne ylös? Mä oon varma, että niitä on pari jäljellä vielä. Tää musiikki myöskin kertoo sen. Varmistetaan, että täällä ei oo mitään. Joo, joo. Kyllä toi jätken päiväkirja ja toi uusi skope oli ne kivat aarteet, mitä täältä sai. No, ne näytän vielä päässeen tänne ylös. Ja craftaillaan nopeasti jotain. Medkitti, kyllä. Onks aseet kaikki kunnossa? Aha, hyvä. Niihin ei tarvitse craftailla mitään. Snipun kuteja. Me voitais tehdä niitä itse asiassa. Wow, ne ei oo kovin kalliita. Hyvä. Tulevaisuuden varalle pari tollasta. Ja nyt jos ei kuoltaisi, niin meidän ei tarvis craftaa noita uudestaan. Tosta me päästään ziplinilla lähtemään suoraan. Ei saatana, missä? Missä? Mistä ne ampuu? Tuolla, löyty! Katotaas, kuinka hyvä mä oon tekemään tämmösiä isomman kaliberin patruunoita. Toimiks nää pojat, kertokaa te! Ai vittu, niillä kyllä toimi. Okei, se putos, loistava. Mitä? Jumman kautta häiriö tällä. Noin! Saatana. Just latas. Loistava ajoitus. Vadim? Mikä sun nimi on? Aivan, mä en välitä. No niin. Hyvä, musiikki loppu. Nyt saadaan hengittää. Okei, yksi meistä katsottu, mitkä Anna kertoo meille. Ja nyt me voidaan zoomaa tarkemmin näitä kahta muuta. Toi on se mesta, missä niillä pitäisi olla niitä orjia. Voitais käydä siellä kuseen niiden muroihin. Ja tuolla on se lentokenttä. Mä en spotannut tota aikaisemmin. Tota ne meinas, kun mä mietinkin, että... kun mä en muistanut, että se mainitsi erikseen nosturin, niin mä ajattelin, että onks tää se lentokenttä. Mutta eihän se nyt selvästikään mikään helvetin lentokenttä ole. Se on kasa ruosteista metalliromua. Mutta kumpi me haluttais mennä ensin? Oh, ei tätä. Helvetin huono idea. Nyt tarvii silmälasit loppupelin ajan. Käydäänkö ensin tuolla? Vai ensin tuolla? Sehän on, että jos me ajettais pitkä matka tonne, me voitais tutkia toi paikka rauhassa ja sitä takas tullessa. Ehkä silloin olisi jo yö. Voitais sitten lähestyä tota paikkaa ja katsoa, mitä voidaan tehdä. Joo, tehdään sille. Lähdetään autolle ja toivotaan, ettei kuolla matkalla jäykkäkoodistukseen tai mihinkään muuhunkaan verenmyrkytykseen, mikä tästä kaikesta ruosteesta tulee. Hell yeah! Tästähän, jos olisi niinku true action hero star, mehän voitais tästä vaan ampua ne kaikki. Heitä vähän granaattia sinne ja näyttää niille, että kuka on kova ei. Ja siitä päästikin tähän torniin, minkä mä halusin aikaisemmin katsoa. Hei, onks toi... Kana, onks toi joku juttu? Ai, kato! Onks sulla mulle mitään? No ei kyllä oo. Voi paska. Se oli vaikea kohta. Hitto vie. Ei se tarkka ampujana oleminen olekaan niin helppoa, vaikka olenkin siihen koulutuksen saanut. Tosin en tommoseen tarkkaan ammuntaa, missä sä elät nosturissa.
kuukauden. Lähinnä se, että sä kävelet muiden perseen takana 100 metriä ja ammut sieltä jonkun. Jos siellä on armeija lähtevää porukkaa, niin jos tulee chanssi kokeilla tarkkaa ammuntaa tai teitä niin pyydetään teistä joku muutama varusmies niin tarkkaa ampuja koulutukseen, niin suosittelen. Se on hauskaa puuhaa. Aseessa kaikki fine. Oho, hyvä. Sitten vaan autolle. Olisiko tässä kopissa mitään hienoa? Kuulinkin, että siellä on porukka. Ei sun rannekellon tarvista mulle kertoa. Mä taidan itse asiassa... Hei, mähän olisin voinut nykästäkin ton ehkä pois siellä nosturissa, mutta enpä ottanut. Noi taitaa olla muuten watchmaneja. Joo, ne on. Tai mitä noi nyt onkaan. Jotain aavikkorottia. Missä se auto nyt oikein lojuu? Siellä! Tällä Snipulla oli kyllä hyvä silmä. Se on seurannut meitä tuolta niin kuin ihan alusta asti. Ja toi, että se oli alkanut itse epäilemään, että tässä on jotain outoa meneillään. Jätkä ajaa Saulin autolla. Olikohan se ehtinyt sitä kuinka paljon raportoida sille paronille, ettei ne sitten osaa jo oottaakin sitä, että Saul olisi pettämässä. Tosin eihän Saulin sitä pidä yrittää päästä päiviltä, vaan meidän. Saa nähdä, milloin se chanssi sitten tulee. Nyt on sen verran avointa maastoa, että meidän ei ehkä tarvi pelätä, että meidät väijytettäisiin tässä matkalla. Oikeastaanpas tästä vähän offroadi. Terve! Hetkinen. Joo, ulos! Ei mikään kiire tai mitä. Saatiin tosta autosta kiva suoja. Okei, humanimali. Hetkinen. Ei kun ne ampuu noit. Aivan, ne ei ammu mua. Okei, mun mielestä toi oli kyllä ihan spot on. Se ei oo vielä älynnyt mua. Onko tää kohdistettu päin vittua tää kiikari vai mikä tätä vaivaa? Onko tän aseen kunto jo sen verran huonontunut, että tässä alkaa olla jotain hajasyöttöä tai... Piippua käytetty liian paljon, niin rihlat on kadonnut. Siitä yksi. Oot sä varma, että sä et halus antautua? Tai taisi olla varma. Ja sieltä karkkaa mun kimppuu pari. Sehän on kiva. Joo, pojat. Menkää pois. Ei saatana. Joo, ei nää on watchmenejä, nää on näitä vitun rot. Eiku venaa, nää on nyt eri. Saakeli, kun on niin samannäköisiä elukoita maailma täynnä. Oi, sieltä tulee gorilla, tulee. Höh, minä tuun tänne. Mä tuun tänne kuolemaan. Tää on hyödyllistä, että mä tuun mun lauman kanssa tänne. Täällä äijällä on rynnäkkökivääri. Just näin. Se on näitä valintoja elämässä silleen, niin kuin silloin tällöin joutuu tekemään. Menkö mä ton tyypin luokse kuolemaan, vai niinku, en? Niinku, jätänkö menemättä? En nyt kiipeä tonne autoon, kun se kuitenkin ampuu mut tää äijä, jos... Se näkee mut. Mä en ehdi poistumaan tuolta autosta tarpeeksi nopeasti. Missä tää ampuja on? Onks se ees täällä? Pakkohan sen olla. Häh? Mitä sä ammut? Kuinka vitun iso lipas sun valveessa on? Anna tänne se, mä haluun sen. Koitin backstabästä, niin hiilasin itteni vahingossa. Okei, lopeta se huuto nyt. Missä sun ase on? Siinä on ainakin 15 metriä pitkä lipas. Ei nähtävästi. Eikä sitä tullu edes kovin paljon kuuta jakaa. Juman kautta mikä äijä.